Also, ja tässä on tota saksalaista piimää, käykää tilaamassa. Se on hyvä kanava. Se on siis minä. Täydellistä. Mä pelaan. Tai siis siellä, no on siellä jotain. Laitetaan kaikki. No, select all. Mä en jaksa kuunnella tota jakkamalla. Menee pieni hetki. Anteeksi katsojat, menee pieni hetki. Tästä tulee 7 minuutin video. Hei hei, mä en tiedä tämän videon aikana, joten... Elikkä siis täällä tää saksalaista piimää. Niin mä ehkä tuun taas tänne taustalle siinä videon lopussa. No. Koska se tota... Hetkinen, mulla on 94% poweri. Se laittaa tota ton ihme hälytyksi. Mut mä tuun sitten taas tähän taustalle siihen videon lopussa. Mut joo, mä tuun sitten siihen videon lopussa. Hei hei! Nähdään sit videon loppuvaiheen. You lose. Retro. Puppets. What? Puppets. Ei ollut edes pelottua. Voi tutsit. Hyvä ääni. Start game. Pätsikö. Thank you.
Neitsyn balladi. Slenderman. Nyt muistikin. Me tuun tässä välissä sanomaan, että muistakaa tilata kanava ja tykätä tästä videosta oikeasti todellakin. Ja mä pyydän, että te tuutte tilaamaan mun kanavan, siis muistakaa saksalaista piimää, saksalaista välipiimää. Niin, käykää ihmeessä tilaamassa, koska mulla on vaan 2 tilaajaa, niin kannattaa tilata. Me sanotaan nyt tässä välissä kyllä tää, mutta video ei sentään vielä loppunut. Kuinka kauan on ennen aika? Kukaan ei tee jumpscare. No miksi? Kommentoikaa tietysti tuohon alas, että jotain kiinnostavaa peliä. Ihmeessä kommentoikaa. Ei ollut pelottavaa. Red. Joo, no! Elikkä siis nyt mun pitäis lopettaa tää, niin Egigit tulee sanan lopetuksen. Hei hei!